Miina ja Manu, kiukuttelukirja. Miina ja Manu heräilivät sängyssään. Ulkona oli aivan mahtava ilma ja Miina oli innoissaan, sillä heillä oli edessään lastenjuhlat Matti Mäyrän perheen mökillä. Nouse jo unikeko, sanoi Miina ja herätteli Manua. Ulkona on hieno ilma ja meidän täytyy pakata juhlia varten. Manu sen sijaan nousi sängystä väärällä jalalla. Hän oli lukenut pelottavaa seikkailukirjaa myöhään illalla, eikä saanut nukuttua kunnolla. Manu olikin väsynyt ja kaikki asiat tuntuivat keljuttavan häntä aivan vietävästi. Minä en halua lähteä, mutisi Manu. Lastenjuhlat ovat vauvoille, enkä minä ole mikään vauva. Manun pakkaaminen ei ottanut sujuakseen. Suloeno ja Miina olivat jo valmiina, mutta Manu ei ollut edes aloittanut. Haalarit kiristävät, enkä löydä mistään uimahousujani, hän valitti Suloenolle. Eno selitti, että haalarit olivat pesty ja uimahousut olivat jo Enon laukussa. Kunhan Manu nyt vain saisi itsensä valmiiksi, Heikki Hiirikin oli saapunut ja ihmetteli Manun kurjaa käytöstä. Matkalla Miina, Heikki Hiiri ja Suloeno arvailivat vastaan tulevien autojen väriä. Manun mielestä olisi pitänyt keskittyä heidän oman autonsa väriin, joka tuntui hänestä tänään erityisen tylsältä. Heikki Hiiren mielestä Manu taas käyttäytyi tänään harvinaisen töykeästi. Matka oli pitkä ja he pysähtyivät syömään. Onpa hyvää ruokaa, sanoivat Miina ja Suloeno yhteen ääneen. Kaikki söivät omat lautansa tyhjiksi hetkessä, paitsi yksi heistä. Manu oli ilmeisesti saanut eri ruokaa, sillä hänen ruokansa maistui pahalta ja oli kylmää. Miinaa, Suloenoa ja Heikki Hiirtä Manun jatkuva kiukutteli kummastutti. Huoltoasemalta lähdön jälkeen Manulle tuli nälkä. Hänen mahansa murisi karmivasti kuin konstaapelin Nallen vihaisena. Olisiko meillä mitään syötävää? Manu kyseli. Ei taida olla, vastasi Miina. Sinun olisi kannattanut syödä ruokasi. Tästä on vain vähän matkaa jäljellä. Tehdään sinulle iso voilepä, kun pääsemme perille, sanoi Suloeno. Kaikki muut leikkivät jo kuuropiiloa, huudahti Miina, kun he saapuivat mökin pihaan. Hän ja Heikki Hiiri ryntäsivät ulos autosta heti, kun se oli pysähtynyt. Pian hekin olivat täyttäpäätä leikissä mukana. Manu sen sijaan jäi sivummalle murjottamaan. Etkö sinä tulisi leikkimään kanssamme? Huusivat toiset lapset Manulle. En, vastasi Manu. Tuo on ihan tyhmä leikki, hän mutisi ja potkaisi isoa kiveä. Manun jalkaan sattui ja se kiukutti häntä entistä enemmän. Muut kohauttivat olkapäitään ja jatkoivat leikkimistä. Viimein leikit oli leikitty ja alkoi juhlien päätapahtuma. Suuri kalastuskilpailu. Sen voittajalla oli luvassa muhkea yllätys. Mutta Matti Mäyrän isä Anselmi Mäyrä ei halunnut vielä paljastaa, mikä se oli. Palkinto kuuluu sille, joka saa kilpailun suurimman kalan, julisti Anselmi. Kaikki kuvittelivat, mikä palkinto saattaisi olla, ehkäpä karamellipusi tai jopa jäätelötuutti. Innoissaan kaikki hakivat itselleen onkivavat. Tule sinäkin, Manu, onkimaan, hihkaisi Heikki Hiiri ja ojensi Manulle tukevan vavan. Siitä tulee varmasti hauskaa, hän vielä huusi pinkaistessaan kohti rantaa. Manu mutristi huuliaan, mutta päätti kuitenkin koettaa onneaan. Hyvä vapa, hän tuumi, kun sai Heikki Hiiren antamaan ongen käsiinsä. Kyllä, tällä nostaisi järvestä isonkin vonkaleen. Muiden onkeessa rannalta Manu suuntasi kohti laituria. Täältä jos mistä saan saalista, hän arveli. Manu huomasikin edessään paljon kaloja, kun hän heitti kohonsa veteen. Siinä samassa joki nykäsi Manun siimaa voimakkaasti ja hän putosi murskahtaen laiturilta veteen. Kaikki riensivät paikalle. Nyt Manu vasta alkaakin kiukutella, he voivottelivat. Mutta Manu nousikin vedestä iloisesti nauraen. Hänen haalarheinsä oli uinut iso taimen ja se kutitti Manua kovasti. Näyttää siltä, että Manu on voittanut kalastuskilpailun, vaikka ei käyttänytkään onkea, sanoi Suloeno hymyillen. Punnitsemisen jälkeen Manu palkittiin kilpailun voittajana. Tässä sinulle, Manu, vaimoni leipoma iso mansikkakakku, niin kuin lupasin, sanoi Anselmi Mäyrä. Taisin olla aikea pölvästi, kun kiukuttelin aivan suotta, totesi Manu. Tästä kakusta tuleekin oiva jälkiruoka koko porukalle. Illalla makkarapaiston jälkeen kaikki nauttivat Manun kakusta. Se maistui todella hyvältä. Pian väsymys yllätti heidät ja yksi toisensa jälkeen
he känivät nukkumaan. Manu hieräsi silmiään ja totesi, olipas sittenkin mukava päivä.